No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Se on Ankalo tässä. Viime video oli nyrkkeilyvideo ja se oli englanniksi, mutta tällä kertaa tehdään kotimaista. Ja tänään on tosi kova haaste ja tää haaste on Kanahaaste. Mä oon nähnyt TikTokissa useasti, missä muut ihmiset vetää tota haastetta. Moni on päässyt läpi, moni ei. Mutta tänään lähdetään testaa, että onko musta miestä tähän. Että saanko mä tän niin kun suoritetusti oikein, tän homman. Se on sitten seuraavaksi testiin. Let's go! Nyt ollaan tässä ainoassa kauppakeskuksessa ja lähdetään kohti uutta haastetta. Ja haaste on Nagamurich. So, katsotaan meneekö se haaste läpi. Let's go. Hei! No niin, tosiaan niin kuin näette, ollaan täällä ja jännitys on kova, mutta luotto on suuri. Et katsotaan mitäs käy. Let's go! Ja jos haasteen suorittaa suoritetusti oikein, niin pääsee tähän seinään tai nimiseinälle ja saa jonkun paidan tai Jännittääkö? aika paljon. Mutta kyllä me selviydytään. Luotto on suuri. Jännittää tosi paljon. Oho. Siis mä en ole mikään tulinen, tai en se ikinä tulisi juttuja ikinä, mutta kyllä mä suoriudun tästä. Pakko mun suoriudun. Niin. Eihän mulla muut vaihtoehtoisia ole. Sitten siinähän on tosiaan se, että jos mä en nyt oikein suoriudu mun tuottajan kanssa, koska hänhän tulee tänne tekemään haasteen mukaan, niin mä varmaan oikeasti tiskataan. Eihän me mieletään tiskata. Kyllä me suoriudutaan tästä. Meidän on pakko tehdä tää. Et sillain. Pitäkää peukkua oikeesti, mä en tiedä. Oh my god. Tää on aika paha jo. Kohta tulee se ravintolatyyppi selostaa meille. Mitkä säännöt tässä on? Ai. Ensin jästää pihalle. Tai meneekö? En mä nyt tiedä, meneekö nyt ihan pihalle. Katsotaan nyt. Luotatko muun? Hyvä. Se on tärkeää. Nyt tarvitaan enemmän kuin luottamusta. Tarvitaan oikeasti henkeä ja veren. Let's go! Let's go! Tosiaan vastuunvapausluvetti, mikä pitää kirjoittaa, siinä kerrotaan, että Nagamori-siipien syöminen tapahtuu asiakkaan omalla vastuulla. Kyllä. Ja te vakuutatte, että te ymmärrätte, että te olette itse vastuussa mahdollisista vahingoista tai vastaan niitä henkilökohtaisesti. Kyllä. Sen takia, koska se on tosi tulinen. Jotkut sieltä valmiin sitä tulisuutta, jotkut sitten taas vähän huonommin, niin se, että ne pestään tavallaan kädet siinä kohtaa. Kyllä. Ja tosiaan, että tiedostatte vaan, että se on se tulinen. No niin. Ja siihen pitää laittaa päivämäärä, allekirjoitus ja nimen selvä. Yes, no niin. Haastat toimii sillä tavalla, Joo. että sieltä tulee 8 siipeä ja sitten se, mistä on pyöritynyt siinä Nagamori-vastikkeessa. Ne siivet pitää koluta ihan silleen luilleen, että se ei ole sitä lihaa ollenkaan, vaan ne luut on jäljellä. Ja sitten sieltä kipon pohjalta pitää vielä nysikoida se loppuksi. Kyllä. Silleen, että se kippo on oikeesti ihan tyhjä. Okei. Ei mitään armoa. Ei mitään arvoa. Rukoilkaa mun puolesta, mä en tiedä. Siinä vaiheessa me tullaan tarkastamaan, että haaste on suoritettu hyväksyttävästi. Ja sitten siinä vaiheessa mielellään halutaan ottaa se suorittajista kuva, mikä vielä. Saatte toki niin kuin lusikan ja hanskat siihen messiin. Noniin. Ja haasteen aikana ei saa syödä eikä juoda mitään. Okei, mitä se maito? Ennen sitä saa ja sen jälkeen. Mitä se maitojuttu? Jälkeen saa, mutta ei sen aikana. Okay. Mutta heti kun olet haasteen suorittanut, niin sitten vaan äkkiä käpytysti. No juokse sulla, mitä me... Ja sit juokset tonne mun tiskille mun luon, niin mä oon, maitoa. Niin suoritetaan kyllä. Niin mä oon ryhtynyt. Lähetään nyt. No tässä kestää, että tulee se ruoka. Nyt menee tossa. Okei. Mut kerrotaan itseäsi sillä. Joo, ihan varmasti. Ei mitään lenkiä. Oh my god, siinä kuulitte. Nyt alkaa olla jo
lähellä on tää tilanne, kyllä. Mitäs mieltä sä oot, että onnistuuko me tässä 100 sekunnissa? Saanko me tää 100 sekunnin sisällä tämän homma hoidettu? No riippuu, kuinka kova jätkä on. Ai jaa, nyt mentiin tohon asti. Nyt näytetään niille, hei. Nyt näytetään. Jes, kiitos sulle. No niin, Kiitos. siinä kuulitte. Mun pitää olla mies, että mä onnistun 300 sekunnissa. Kelas mä epäonnistun. Vitsi. Mun miehisyys on tässä kyseessä. Oh my god. Sitä jännitys vaan koko ajan pahenee. Kaija Saarasta. Löytyy hanskat, suosittelen käyttämään. Ja sitten lusikat sitä loppakaapelista varten. Sieltä itse siipiä. Eikö ole taivaallinen tuoksu? Tää haisee tää tuoksu tänne asti. Oh my god. Sieltä. Oh my god. Ei muuta kuin onnea suoritus. Suuret kiitos. Mä sitä tarvitsen. Mitä muuta Se näitä? aina välillä kattelee, että miten tilanne. Onko se... Ei. Ei ole siinä keittiö. Haaste Nagamurichi, mikä nyt onkaan. Pystynkö 100 sekunnin sisällä laittamaan tämän kehon, niin se selviää hyvin pian. Oletko valmiit? Nagamuri, tää kana juttu. Se on päättänyt luut tähän. Ei täällä mennä 100 sekuntia tänne kuule. You got this, come on, man. Ihan rauhallisesti, älä hengitä ihan rauhallisesti. Suuma, vaan kaikki suuma. Odota, tapahtuksessa. Lisää suuma, mä sitä kerrankin. Anna mennä vaan. Että pystyt siihen. Älä hengitä tolleen syvästi. Mä hengitä ihan rauhassa. Täällä vaan, ihan normaali, tavallisesti vaan hengitä. Täällä vaan. Kyllä sä pystyt siihen. Se on näin. Jaksaa. Pystyt siihen. Älä pidä taukoja. Kaikki, älä pidä tolkkaa, vaan tapa pitkässä. Kaikki sun. Äläkä hiero naamaa, muista. Anna mennä vaan, sä pystyt siihen. Älä pidä taukoja. Älä pidä tolkkaa. Suuhun vaan metsä. Istu alas. Sä pystyt. Älä nähdä, se vaan pahentaa asioita. Puraskinen päin mielessä. Ei se päin puraskinen mielessä alas. Anna mennä vaan. Anna mennä.
Älä pidä taukoa. Voitko nyt? Nyt mä hoidan. You got this, bro. Se on todella. Mennä vaan. Älä pidä taukoa. Se pahentaa vaan asiaa. Pahentaa vaan. Se enemmän on odotat. Tuon todella maksaa mene. Kaikki saa. Syönyt 75. Just näin. Just näin. Kaikki. Kantis, paljon kantis. Kaksi samanlaista. Ei ihan rauhassa vaan. Se on vaan päässä kiinni. Se on vaan se päässä. Se on vaan tunne. Yes. Se ei ole mitään fyysistä. Se on vaan niinku... Se on vaan reaktio. Se on niinku... Se ei ole niinku... Ihan rauhassa vaan hengittää. Lakko tuon lukosta. Lähet tohon kasalle. Hei, se on 50 sit. Istu alas nyt, hei. Sä pystyt siihen. Mitä meni silmiin? Älä luovuta. Anna sun viisi naula. Älä koske sun käsillä, älä koske. Tuntuu tässä kuuluu päässä. Joo, anna mennä vaan. Mennään. Se oli virhe, että sä mössäsit kalleen. Ei se mitään. Ihan siitä. Nyt pystyt siihen. Älä palaa vaan. Ne on vaan kanankoipia. Se on vaan kanaa. Syö. Mitä meni silmiin? Okei. Taas meni. Älä anna tähän näin. Mä pystyn. Kyllä pystyt. Et pysty. Käsi sydämen. Oot sun viimeksi 50 maksaa. Suori. Selki maitoa. Ihan petty. Kauhea puolta silmissä. Oh my god. Hei, kun silmä. Tästä. Pesä. Se vessa huutelee silmiin. Eli mä oon kyllä Reelin tuottaja. Näytä teille, miten tää haaste tehdään. Siinä meidän tuottaja, hän onnistui, mutta mä en. Joku meistä ainakin voitti. Mua ihan huono. Miten meni? Hyvin meni. Sä oot äijä. Oh my god. Minkälainen kokemus toi? Kyllä toi tulista ihan selvästi. Kyllä tässä kieli palaa.
tuntuu paljon sillä kehostunut. No mä näin sen. Mulla oli vähän huono puoli siinä, että tää on tosiaan, mä en ole niin kuin aikaisemmin, mä en ikinä syöpälle tulisi juttuja, mutta toi kyllä kävi koetuksena, kun mä näin, että eli kyllä mä maksan tuon kiinni, se on 50 €. Kyllä tasoero on selkeästi, mutta siinä vaiheessa kun menin vessaan, mä näin, että se oli kerran tehdä tuon haasteen, mä oon tosi tyhjä. Joku meistä ainakin suoriutui ja mua kieli vieläkin palaa, oh my god. Tärkeintä, että joku meistä ainakin suoriutui ja laittakaa kommentteja, että mitäs challengea voisi laittaa seuraavaan haasteeseen seuraavan kerran. Varoittaa mielenkiinnolla. Kirjoittakaa kommentteihin, jos te tiedätte, kun tuli semmoinen haaste kuuksin aikana. Mä en ainakaan tuu tähän, kun tuotteen lähtee, mutta mä en enää lähde mihinkään tuliseen. Joo, kiitos teille suuresti, Kemppi ja näin. Yes. Hyvä. Nähdään, katsellaan.